Höp! Tuo on epäreilu, kun Peksa laittaa ton massan tuohon päälle, niin eihän pysty liikkumaan. Eny tekee jotain. Tekee. Siinä aukeaa kyllä kaikki lukot. Nousee. Ei ole lavat jumisenä tuolla. Nousee. Nousee. Kerää päälle. Mätä. Onko siinä? Oo. Noniin. Ei, ja nyt semmonen hyvä hali vielä. Nyt on kaikki ylimääräiset niskalukot auki. Käyköhän pojat uimassa, te ootte ihan hiekassa. Otetaan yksi puskupaikka. Noniin, kädet selän takaa, ottat yhteen, siitä lähtee. Ootanko antaa vähän henkeä? Kädet selän takaa. Valmiina. Höp! Eiköhän se ollut aika selvä. Nosta ylös se sieltä. Okei, sä voit. Sori. Se on ollut